mä toivon, että tämmöistä uudenlaista tapaa tehdä käytetään enemmän jatkossakin. Me vaikutetaan siihen edunvalvonnallisesti, että elinkeinoelämän ääni kuuluu tämän maan päätöksenteossa. Meillähän on 24 jäsenliittoa, eli me edustetaan 15 000 suomalaista yritystä, joissa on töissä vajaa 1 000 000 työntekijää. Meillä on ollut tosi mahtava tämä projekti, mitä me ollaan nyt tehty yli kesän. Me valmistellaan elinkeinoelämän EK:n yhteisiä arvoja ja periaatteita tämmöisellä osallistavalla uudella tavalla. Me haluttiin, että kaikki pääsee mukaan vaikuttamaan. Ja nyt tämä Fountain Parkin työkalu on siihen, mitä mainioin. Minä soitin sinne Fountain Parkiin ja heti seuraavana aamuna istuttiin jo alas. Ja ei mennyt siitä, kun päivädin, niin tuli sieltä jo ehdotus. Ja käsiteltiin sitten sitä meillä johtoryhmässä ja kaikki innostui siitä. Hehän teki kaiken erittäin ripeästi ja meillä tykätään siitä, että asiat alkaa tapahtumaan. Ja kaikki tuli sovitussa ajassa ja juuri niin kuin oltiin toivottu. Lisäksi oli aika ratkaisuhakuisia, että kun me ei itse ihan tiedetty aina, mitä me haetaan, niin sieltä tuli ehdotuksia, mikä oli tosi kiva. Me saatiin vastauksia yli 360 ja se tapahtui kesän yli. Eli siis tosi nopeasti jokainen pystyi vastaamaan silloin, kun itselle sopii. Mä olen todella tyytyväinen siitä, että me uskallettiin ottaa tämmöinen uusi työkalu käyttöön. Nyt me saatiin tämän kautta elinkeinoelämän yhteiset arvot ja periaatteet määriteltyä. Niillä on tosi suuri merkitys, koska sitä kautta me voidaan tehdä parempia päätöksiä ja vaikuttavampaa edunvalvontatyötä.